kaupunki näyttää yhtä rauhalliselta kuin yleensä jonakin syksyisenä iltana. Kuitenkin sen asukkaat käyvät taistelua joka hetki. Taistelua asemasta yhteiskunnassa, puolueissa, järjestöissä, omassa ympäristössä, omassa minässä. Se on sotaa elintilasta, elinmahdollisuudesta, elintasosta ja myös mielenrauhasta. Ja seuraukset alkavat näkyä jo kaikkialla. Mielisairaaloita tarvitaan lisää ja lisää. Itsemurhissa kuolee ihmisiä enemmän kuin autokolareissa. Mutta tästä kaikesta vaietaan. Puhutaan vain palkoista, hinnoista, tuottavuudesta, indekseistä, kansantulosta, veroista, elintasosta. Ja yhteiskunta tuhoaa itseään sisäisesti koko ajan. Mutta se ei rasita kansanvalitsemia johtajia. Riittää, kun ulkokuori on hyvän näköinen. Sota on sotaa, sillä on omat lakinsa. Se on rottasotaa, jossa pyydyksinä ovat elintaso ja asema yhteiskunnassa. Ja myrkkyinä mielisairaudet, yksinäisyys ja henkinen turvattomuus. Tämän elokuvan tapahtumat ovat vain edellä olevan heijastumaa.